Bile-Dani, sä oot aikamoinen naisten mies. Joo. Tänään sä ainakin puhut, että sä oot kaatanut naisia useita satoja. Kerro. Niin mä ajattelin, että me vähän testataan. Että miten kova naisten mies sä oot. Ja miten sä saat hurmattua naisen kuin naisen. Joten me päätettiin testi laittaa, että nyt saat toimia omana Aamorin apulaisenasi. Omana Aamorin apulainen? Kyllä, ja sä saat yrittää iskeä Amanda Harkimon. Amanda Harkimon? Tää vähän moro! Mitä tyttö? Mitäs minä? Mitä mun pitäis nyt iskeä? Laita juttelemaan. Jutellaan. No mitäs, mistä sitten neiti tykkää? No, meikäläinen tykkää musiikista ja itekin tykkään kyllä bilettämisestä. Ja... Okei, jännää. Meillä on aika paljon yhtäläisyyksiä sitten. On vai? Musiikki ja bilettäminen. Totta. Mistä sanoi sut kauniit silmät on sitten periytynyt? Mä veikkaan kyllä, että ne tulee mun äidiltä. Hän on aika kaunis nainen. Okei, no en yhtään ihmettele, kun noin kaunis tytärkin. Voi kiitos. Joo, noin. Lähdetään joku ilta bilettämään, mutta ei tänään, mutta joku ilta. Joku ilta, okei. Okay. Onks tää diili? Pistetään tää sit diiliksi. Alright. Kättä päälle. Mikä on täydellinen treffi? En mä tiedä. Mitä sä tykkäät tehdä? Ootko sä semmonen, että sä tykkäät vähän extempore-juhlasta? No kyllä mä tykkään mieluummin treffit, että ne ei ois niinku... Ne ei oo semmoista, että mennään syömään ja tämmöstä. Mä en tykkää semmosesta. Mä halusin viedä sut vaikka jonnekin jännä, vai helikopteriajelu tai mennään hyppää bench-hyppy tai laskuvarjohyppy. Jotain tämmöstä tosi kivaa ja hauskaa. Okei. Okay. Sitten sen jälkeen mennään pitäitään. Tosi romanttista. Mennään niinku oikein ällötykseen. Että ääripäästä ääripäähän, tiedätkö? No mikä on tää tosi romanttinen ja ällö? No jotain, tiedätkö, yllätystä, että joku... Jotain tosi semmoista, niinku, että mitä yllättää? Tiedätkö, mulla tulee aina näitä ideoita kyset kanssa, kun mä vien jonkun kaunin naisen treffeille. Okei. Okay. Sille pink pink. Sä haastattelussa sanoit, että sulla on niin iso muna, että naiset huutaa. Niin. Niin, mikä tää on senttimäärissä? Mä en oo mitannut. Mun ei tarvi. Naisen huutaminen kertoo sen vai? Niin, tai se naisen nautinto kertoo. Monen minuutin mies sä oot? Mä oon kovaksi keitetty muna. Elikkä 8 minuuttia. Ei, kyllä mä enemmän. Enemmän kuin 8 minuuttia. Kyllä, all right. Kyllä.